Maitta Kotaniemi Rauramo, aloitit Espoon golfseuran toiminnanjohtajana heinäkuun alussa. Miltäs uusi työ on tuntunut? Kiitos kysymästä. Olen nauttinut todella. Tulin paikkaan, missä oli täysi vipinä keskellä kesää. Ja aurinko paistoi ja linnut lauloivat. Paljon puhetta ja keskustelua ja ihanaa sisäänottamista. Ja hyvältä tuntuu. Positiivinen meininki. EGS on Suomen toiseksi vanhin 18-reikäinen kenttä. Mitä EGS:lle kuuluu tällä hetkellä? Kuuluu varmasti ihan samanlaista kuin muillekin golfkentille. Ollaan muutosten tuulien äärellä. On tapahtuu hirveästi niin kuin yhteiskunnallisia muutoksia, jotka vaikuttaa kovastikin golfkentän toimintaan. Ja niitä oikeastaan ratkaistaan ja ratkoillaan, ennakoidaan. Mutta semmoinen positiivinen vire ja hirveän hyvä usko golfseurana niin kuin tulevaan. Se on ehkä se päällimmäinen, mitä mä korostaisin siitä tunnelmasta, mikä täällä nyt hehkuu. No nyt on viime aikoina jäsenmäärät ovat vähän vähentyneet ja teidänkin 2000 hengen jono on sulanut. Millaisia taloushaasteita tästä seuraa ja miten olette reagoineet tilanteeseen? Totta kai sitä luonnollisesti seuraa. Pitää miettiä sitä, että mistä sitä tulovirtaa saadaan. Että se on aiheuttanut meille sen, että minä olen saanut nauttia siitä, että jäsenet ovat käyneet päivittäin mun huoneessa kertomassa, minkälaisia ajatuksia ja ideoita heillä olisi kehittää ja saada mukaan uusia pelureita, eli uusia maksajia myös, jotka pitää kenttää pystyssä ja hyvässä kunnossa. Tai antavat mahdollisuuden siihen, että se pysyy todellakin hyvässä kunnossa. Nythän meillä on kenttä parhaimmillaan, siellä on ilo pelata. Ja tämä pitäisi pystyä seurana tarjoamaan siis jatkossakin. Ja näitä asioita ei oikeastaan ole valmiita malleja, mutta erilaisia jäsenten keräämismalleja on olemassa ja erilaisia muutoksia ja näkökulmia, miten me voitaisiin sitä ajan henkistää niin, että me oltaisiin tavallaan, pystyttäisiin tarjoamaan markkinoille sitä, mitä golfkentältä odotetaan. No miten ne uudet jäsenyysmallit voivat olla? No, mä en lähtisi vielä, kun niitä on spekuloitu ja pyöritelty, niin lähtisi vielä tuomaan niitä hirveästi julkisesti esille, mutta kyllä se on päällimmäisenä se, että meidän täytyy olla niin kuin asiakaslähtöisiä, että siitä me lähdetään liikkeelle. Ja tässä nyt on mietitty laajasta laitaan kaikkia, pidetäänkö entistä mallia yllä vai lähdetäänkö ikään kuin laskettelukenttien tämmöiseen hissi- tai kausikortti- ja päivälippusysteemeihin. Et mallit on aivan auki, mutta tulevat varmasti muuttumaan juurikin asiakaslähtöisesti. No mitkä on sun teemasi ja huoneentaulusi EGS:lle? Hyvin selkeä yksinkertainen taulu. Jokainen, joka lähtee tuosta EGS:n portista ulos, niin lähtisi hymysuin ja ajattelisi, että kylläpä oli mukava ja elämyksellinen päivä. No miltä tulevaisuus oikeasti näyttää? Teillä on kenttää, on tehty remonttia ja nyt kaiken pitäisi olla kunnossa. Onko nyt seuraava iso ponnistus tämä jäsenmäärän kasvattaminen, jäsenten viihtyvyyden parantaminen? Sekin. Ehkä ensimmäisenä lähtisi liikkeelle talouspää edellä. Eli talous saataisiin kuntoon ja sieltä tietenkin siihen liittyy osallisesti se kokonaisuus, että myös niitä jäseniä saadaan. Mutta se ei ole yksi ainoa, se ei ole ainoa asia, vaan se on kokonaisvaltainen juttu. Ja kun asiat on kunnossa, niin kyllä niitä jäseniä ja pelaajiakin tulee. Meillä on upea, loistava layoutiltaan niitä ihanimpia kenttiä Suomessa ja huippukuntoinen tällä hetkellä. Ehkä voimakkain asia, mihin haluaisin puuttua, niin on se, että me ollaan urheiluseura. Ja urheiluseurana meidän pitää tarjota ihan rehellistä golfarin polkua, joka olisi selkeä ihan sieltä nuoresta golfarista, joko huippugolfariksi tai matkan varrella, jos ajattelee sitten, että haluaisinkin tulla ihan tavalliseksi tai harrastaa tätä ihan tavallisena golfarina, niin kaikki on niin kuin mahdollista. Mutta se polku olisi hyvin selkeä ja sen tarjonta olisi pienten lasten vanhemmille selkeästi luettavissa, että tuonne mä haluan lapseni viedä ja tuo mahdollisuuden mä haluan lapselleni antaa, että hän saa
opetella golfia ja kaikkia muuta, mitä ihanaa siihen golfiin liittyykään, yhteisöllisyyttä ja hyviä tapoja ja niin poispäin, niin tässä juuri se kyseenalaisessa seurassa. Niin, maajoukkue on lähes pullollaan EGSM-pelaajia. Teillä on erittäin vahva tuo juniori. Kyllä, siksi se on aika ihana. Se tuntuu äärimmäisen hyvältä ja näin se pitäisi seurassa ollakin. Me ollaan seura, joka tarjoaa mahdollisimman hyvät puitteet sille, että se nuori saa sitten itse siinä valita, että joko hän haluaa olla tällainen huipputaituri ja ammattilainen tai sitten ottaa se vaan omaksi harrastukseksi ja elämäntavakseen. Niin tätä meidän tulee tarjoa kaikilla mahdollisilla tavalla ja tukea sitä, että se luonnostuu. Se on jatkossakin meidän työ. Me ollaan urheiluseura. Kiitos Maitta Kotaniemen-Raurala. Kiitos sinulle.